Tässä on nyt ensimmäisenä sitten lapsikasteen näköinen aikuiskaste. Siinä on tämmöisellä pienellä simpukalla kastetaan tai valellaan. Siinä ei oikeastaan edes vettä näy. No, seuraavassa on sitten jo vähän enemmän vettä. Siinä on samanlainen tilanne. Siinä pappi kaataa pikarista vettä päähän. Ja kaveri käy sitten tuolla tavalla puku päällä rennosti kasteella. Ja siellä vaimo vähän pitää olkapäästä kiinni, että hänkin on siinä mukana. Kolmas kuva on tämmöinen vähän isompi simpukka siinä, tai simpukan kuori, ja kastetilaisuus on tämmöinen. Vähän enemmän tulee vettä päähän jo, että paitakin on pikkasen kastunut. Hyvin rennosti tuollainen poolopaita tai kauluspaita. Siinä on lapsella tuommoinen pieni hiuskoristekin, ja kaksi kastajaa pitää olla siinä, tai kaksi avustajaa ja yksi kastaa, että kolme henkilöä niin tarvitaan tähän kasteeseen. Ja tuommoisesta pienestä maljasta edelleen tulee sitten vesi. Tässä on tämmöinen etäkaste, suoritetaan vesipyssyllä otsaan tähdätään ja sieltä varmaan sitten tulee suihkautus. Papilla oikein on maski ja kaikki varusteet on siinä ja huomatkaa tuo miehen rento tyyli kädet taskussa. Rentotilaisuus. Sitten tulee tämä video. Tässä on aika kamala tilanne, kun papilta pääsee lapsi karkuun. Se muljahtaa jotenkin ikävästi sen käsistä pois, se ensin isän, pojan, pyhän hengen nimeen siinä. Noin, sitten se lähtee ja siinä on kamerakin tärähtää ja onneksi äkkiä ollaan ottamassa vastaan. No vähän on olotilanne. Noin voi sitten lapsikasteessa käydä. No sitten tässä on tämmönen puutarhajuhlilta lähinnä vaikuttaa tää niin kuin ympäristö ja siellä kaikki on vähän tämmöset, tai joku grillijuhlat. Siellä on tuollainen niin kuin rento vapaa-ajan asustus kaikilla ja siinä nuori poika rennosti kädet taskussa ja siitä vaan kannulla vettä päähän. No sitten päästään kastealtaaseen ja tässä on tämmönen vähän akvaarion tyylinen. Ja siitä sitten leijunta-asentoa ja eikä mene kyynärpää sinne veden alle. Tämä ei kelpaisi kyllä Jehovan todistajien seurakunnassa kasteeksi. Tämä on jotenkin tosi ahdas, että voisi kuvitella, että vaikea jonkun iso henkilö viedä tonne. Jonkinlaista paniikkia siinä tulee tälle tytöllekin, kun se oikein singahtaa tuota. Tässä on jännä tilanne. Kaveri ei niin kuin millään halua mennä sinne, ottaa lasista kiinni ja papin ilme on paljon puhuva, että nyt saakeli meet sinne ja tässä on jännä pyörätuolikaste. Tämmöistä ei kovin usein pääse näkemään, että siinä mennään. Noin, se käy siellä veden alla sitten. Tässä on tämmöinen kaksoiskaste. Kaveri menee ensin tuonne veden alle ja pomppaa ja molskahtaa uudestaan. Sitten tämmöinen niin kuin ryhävalas, kun se, tai valas, kun menee tuonne takaisin. Kiertellä. Samalla menee uppeluksi uudestaan ja samoin toi kastajakin meni siinä samassa sinne upoksiin ja sieltä tulee avustaja ja sitten vetää paidasta kastajan ylös ja kaikki rupeaa antaa aplodeja siinä ja kaverilla on ihan sankarifiilis, nostaa kädet ylös ja siinä on niinku tuplakaste vai triplakaste, kun se nyt on. Kaveri meni kahteen kertaan ja sitten vielä kastaja meni kerran, että siinä on kolme kävi. Mä ajattelin tuossa viimeisenä ottaa sitten tämmöisen loppukevennyksen, että miksei tämmöinen sopisi Jehovan todistajillekin. Tosin tää on vähän riskialtista tää yli 50 metrin korkuudesta. Mikä tää oli maailman ennätysyritys? Että siinä jos haluaa käydä kasteella ja ottaa maailman ennätyksen samalla, niin sitten voi tämmöistä menetelmää käyttää. Tää oli tämmönen Rick Winters, joka hyppäsi joskus 172 jalkaa, eli se on joku reilu 50 metriä. Hyi olkoon, miten korkealta se putoaa tai hyppää. Sinne kuule suoraan taittaa jalat edellä ja varmasti menee pinnan alle.